Halleluja, kiitos Jeesus. Kiitos taivaan Isä, että ilmestyt meille tänä iltana. Tää Herra, kosketa jokaista. Tule Jumalan pyhä henki, kirkasta Jeesus, kirkasta sanasi. Kiitos tästä hetkestä sinun kasvoisi edessä. Ylistämme ja palvomme sinua. Kiitämme sinua, kunnioitamme sinua. Ei ole ketään niin kuin sinä, Jeesus. Kiitos Herra, että sinä olet täällä meidän keskellämme. Halleluja. Me saamme palvoa sinua, ylistää sinua. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos, kiitos, kiitos Herra. Kiitos, että vapautat Herra. Kiitos, että pelastat Herra. Kiitos, että parannat sairaat Herra. Kiitos, että täytät Herra. Janoava pyhällä hengellä ja tulella Herra. Kiitos, että annat silmävoidetta Herra. Kuulevat korvat Herra. Että me näemme ja kuulemme Herra. Kiitos, että sinä haluat käyttää meitä Herra. Siunaa Israelia, siunaa Herra Suomea, siunaa Turkua Herra. Siunaa tätä seurakuntaa, työtä mitä täällä tehdään. Sä Jeesuksen nimessä ylistys ja kunnia. Halleluja. Halleluja. Iankaikkisesta, iankaikkiseen. Halleluja. Herra, me ylistämme ja palvomme sinua. Aamen. Aamen. Kiitos Jeesus. Sanopa naapurille, että olet oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Ja voit vielä vähän kehottaa, että kuuntele tarkasti, Jumala puhuu sinulle tänään. Aamen. Halleluja. Ja olkaa hyvä ja istukaa. Herra on hyvä, eikö niin? Aamen. Halleluja. Me ihmiset muutumme, ja hyvä niin. Toivottavasti parempaan suuntaan on kasvu, mutta Jumala ei koskaan muuttu. Jumala on hyvä. Hän on aina ollut, on tänä päivänä ja tulee aina olemaan sama hyvä Jumala. Niin kuin Raamattu sanoi, että Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Aamen. Elämme uskoakseni sellaista aikaa, että hyvin pian saamme nähdä, kokea ja toivottavasti olla mukana siinä, kun Jeesus tulee noutamaan seurakunnan kotiin. Kysypä naapurilta, että oletko valmis sitä hetkeä varmaan? Se on niin vakava kysymys. Aamen. Muistatte kertomuksen 10 neitsyestä, jossa oli 5 tyhmää ja 5 viisasta. Ja he kaikki olivat matkalla hääjuhlaan. Ne 5 tyhmääkin olivat matkalla hääjuhlaan ja ajattelivat, että sinne perille mennään juhlimaan siinä, missä muutkin. Mutta toisin kävi. 1/2 heistä jäi loppujen lopuksi oven ulkopuolelle, koska heillä ei ollut öljyä lampussa eikä astiassa. Se loppui kesken matkan. Niin pidetään huolta siitä, että pyhittäydymme, elämme pyhää, vanhurskasta elämää. Niin kuin Raamattu sanoi ilmestyskirjassa, että pyhä pyhittyköön ja vanhurskas tehköön edelleen vanhurskaa. Muutaman päivän ollut Eestissä, niin ei mennä Suomikolla enää. Otetaan sitä, että toinen, 1 Tessalonikalaiskirja ja 4 luku ja jakeesta 15. Sillä sen me sanomme teille Herran sanana, että me, jotka olemme elossa, jotka jäämme tänne Herran tulemukseen, emme suinkaan ehdi ennen niitä, jotka ovat nukkuneet. Sillä itse Herra on tuleva alas taivaasta keskuhuudon, ylienkelin äänen ja Jumalan pasunnan kuuluessa, Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Sitten me, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin, ja niin me saamme olla aina Herran kanssa. Aamen. Tämä ei siis ole Jeesuksen toinen takaisintulo, vaan se toinen takaisintulo on sitten, kun hän tulee meidän kanssamme, eli tuhansien pyhien kanssa sinne Öljymäelle, Israeliin. Tämä, mistä luimme, on seurakunnan tempaus. Olen vähän huolissani siitä, että maailmalla ja Suomessakin valitettavasti on opetusta, missä täysin kielletään seurakunnan tempaaminen.
Mutta uskoitpa siihen tai et, niin ennemmin tai myöhemmin sen saat kuitenkin nähdä, koska se on Jumalan sana. Amen. Halleluja. Ja meidän pitää valvoa itseämme, että me olemme valmiina juuri silloin, kun Jeesus tulee. Kun kuuluu se ääni, että ylkä saapuu, niin kuin siinä kymmenen neitsyjen kertomuksessa, niin sen jälkeen on myöhäistä alkaa laittaa omaa lamppua kuntoon. Kysypäs naapurilta, että palaako sinun sydän? Halleluja. Siellä pitäisi olla öljyä, että tuli palaisi. Halleluja. Ja jos ja kun tuli palaa, niin kyllä sen sitten naapurikin huomaa. Aamen. Siihen niin kuin kuuman hellan päälle ei laskeudu sontakärpäneen. Ei, siihen ei tule demonit, vaan kyllä ne tietää, että jos liian lähelle tulee, niin siivet palaa. Aamen. Sellainen tuli pitäisi olla sinun ja minun elämässä. Aamen. Kun me valmistaudumme ja pidämme huolta siitä, että olemme valveilla ja valmiina sitä hetkeä varten, niin haluaisin lukea jotakin viisaita ajatuksia psalmista 24. Psalmi 24, Daavidin virsi. Herran on maa ja kaikki, mitä siinä on. Maapiiri ja ne, jotka siinä asuvat. Ajattele kaikki, mitä täällä on. Sinun autosi, sinun talosi, sinun lompakkosi, sinun tilisi, sinun vaatteisi, sinun aikasi, sinun perheesi. Kaikki, mitä täällä on, on Jumala. Ja me, jotka olemme jo jonkun aikaa olleet uskossa, tiedämme, että sen tosiasian, että mekään emme ole itsemme omat. Vaikka meillä on se oma tahto, ja välillä se on ristiriidassa Jumalan tahdon alla, mutta meillä on mahdollisuus alistaa oma tahto Jumalan tahdon alla. Jeesuksellakin oli oma tahto, ja erässä tilanteessa se oli eri kuin mitä isä Jumalan tahto oli. Ja se oli siellä Getsemaanessa, kun hän rukoili kolmesti ennen kuin hänet vangittiin ja sitten ristille naulittiin. Ja hän rukoili, että isä, minä tahdon. 101, minä tahdon. Minä tahdon. Että tämä malja menisi minulta pois, jos mahdollista. Mutta ei kuitenkaan niin kuin minä tahdon, vaan tapahtukoon sinun tahtosi, isä. Amen. Se on yksi jaloimpia rukouksia, mitä me voimme rukoilla Jumalalle, jos ja kun se tulee kaikesta sydämestä. Jos me oikeasti haluamme tehdä Jumalan tahdon. Ja se on suurinta, mitä elämässä voi tehdä. On tehdä Jumalan tahto, on se mitä tahansa. Amen. Ja itse asiassa on niin, että Jumala haluaa käyttää sinua. Ei Jumala käytä vain pastoreita ja lähetyssaarnaajia ja evankelistoja, apostoleita, profeettoja, vaan Jumala haluaa käyttää meitä kaikkia. Mutta se perusedellytys sille, että Jumala voi käyttää meitä, olemmepa sitten missä asemassa tahansa, on, että me kuulemme Jumalan äänen. Ja kun me kuulemme Jumalan äänen, että me myöskin sitten tottelemme. Monesti se merkitsee sitä, että lähdemme uskossa liikkeelle siinä asiassa, mistä Jumala on puhunut. Tässä noin kuukausi sitten, jos voin lyhyesti kertoa, että saan teidän esirukoukseni, niin eräänä lauantai-päivänä katsoin YouTubesta vanhaa videota. Reinhard Bonnke saarnasi siinä Malavissa, Afrikassa. Ja hän on nyt edes mennyt, mutta oli minun hyvä ystävä. Ja silloin 80-luvun alussa Jumala puhui minulle, että seuraa mitä Bonnke tekee. Tulee aika, jolloin sinä teet ei samaa, mutta samanlaista työtä. Ja sitten olen seurannut ja tuonkin kokoussarjan monta kertaa katsonut videolta. Aina se koskettaa. Nyt viimeksi, kun katsoin sitä, niin ajattelin, että pitäisiköhän minunkin mennä joskus Malaviin. En rukoillut mitä, ajattelin vain,
Jumala sanoi heti, että älä unohda, että minä olen kutsunut sinut tekemään sitä samanlaista työtä. Siellä Reinhard sai aikamoisen läpimurron aikoinaan ja siinä sitten en vastannut Jumalalle mitään. Joskus olen aika hiljainen ja hyvin ujo olen muuten. Niin, en vastannut mitään. Itse ajattelin vain ja mietin, että olisihan se mukava lähteä, mutta se vaatii aina sitä yhtä. Tiedätte, että lentolippu pitää olla ja kruseili pitää maksaa ja hotelli pitää maksaa. Ja maksu toisensa jälkeen, niin siitä kertyy pienelle miehelle aikamoisia haasteita. Ja sitten ajattelin, että en minä siellä ketään edes tunne. Olen kyllä käynyt Afrikassa kymmeniä kertoja, mutta en koskaan Malavissa. En tunne ketään sieltä. Ja asia jäi sitten siihen ja katselin sitä filmiä loppuun ja kuinka kävikään 2 tunnin sisällä tuli 2 pyyntöä, että etkö voisi tulla meidän maahan pitää kruseidia. Jostain olivat nähneet minun videoita tai kuulleet jotain. Silloin minun sydämessä syttyi ja minä päätin, että tämä on Jumalasta. Nyt minä lähden ja minä siinä Jumalan edessä sanoin, että minä lähden. Aamen. Ja kun sanoin, että minä lähden, olen valmis lähtemään, niin ihme kyllä, tai Jumalahan on ihmeiden Jumala. Jumala kertoi minulle, että millä tavalla minä saan kaiken sen rahan, tarvittavan rahan kasaan. Itsekseni ajattelin, että no kyllä tämä kuulostaa vähän hurjalle ja ei oikein minun jutulle, mutta eipä, kun Jumala antaa neuvoa, eipä siinä voi niin kuin muuta kuin ota tai jätä. Ja tämä on tärkeää, kun me kuulemme Jumalan äänen, kun Jumala puhuu meille. Tietysti hän puhuu sanassa, mutta sitten hän puhuu myöskin niin kuin muuten meidän henkeämme, sydämeemme, sisimpäämme. Tee sitä, tee tätä, nouse ylös ja rukoile sen ja sen ihmisen puolesta, vaikka maapallon toisella puolella. Anna tämä tai tuo, tai käy siivoamassa jonkun koti, tai pese hänen pyykkinsä, tai pese hänen autonsa, tai nyt tiedätte, Jumala haluaa käyttää meitä kaiken arjen keskellä. Ei vain sellaisia juhlallisia, lainausmerkeissä, juhlallisia tekoja ja asioita, vaan ihan siellä arjen keskellä Jumala haluaa käyttää meitä. Ja aina, kun Jumala haluaa käyttää sinua, niin hän on kätkenyt siihen siunauksen siemenen. Ja se siunauksen siemen itää siinä vaiheessa, kun sinä sanot, kyllä Herra, tapahtukoon sinun tahtosi. Tässä olen, lähetä minut. Älä sano, olet liian nuori, älä sano, olet liian köyhä, tai liian sairas, tai liian vanha. Älä sano minkäänlaisia verukkeita Jumalalle silloin, kun Jumala pyytää sinulta jotain, tai Jumala haluaa käyttää sinua jollain tavalla. Muista tämä, siinä on aina siunauksen sieme. Se on itse asiassa etuoikeus jokaiselle meille, jos Jumala pyytää meitä ihan mitä tahansa, tekemään jotain, rukoilemaan tai todistamaan tai menemään maailman ääriin ja niin edelleen. Amen. Sanoppa naapurille, että siinä on siunaus. Siinä on siunaus, oikeasti siinä on siunaus. Ja Jumala on luvannut siunata meitä, mutta ei vain meidän itsemme niin kuin tähden, vaan että hänen siunaus voisi virrata meidän kauttamme muihin. Aina maailman ääni. Kukaan ei voi lähteä, ellei lähetetä. Kukaan ei voi kuulla evankeliumia, ellei ole julistajaa. Aamen. Niin minäpä pyydän teitä, että ensi kuussa, kun menen sinne pitämään kruseidia, niin suljette minut esirukouksiin ja rukoilette tuon kruseidin puolesta. Ja myöskin sieltä, onko se Namibia vai Zambia vai mikä siinä on se, naapurimaa, niin sieltä tulee kuulemaan kanssa linja-auto lasteittaa ihmisiä. Ja tulee mielenkiintoinen kokoussarja ja uskon, että ihmisiä tulee paljon uskoa. Halleluja! Kiitos Jeesus. Aamen. No niin, mennäänpä sinne psalmi 24. Ja se oli Daavidin virsi. Ja sitten luemme jakeesta 3. Kuka
saa astua Herran vuorelle? Kuka seisoo hänen pyhässä paikassansa? Sitten David vastaa. Se, jolla on viattomat kädet, puhdas sydän, joka ei halaja turhuutta, ei vanno väärin, hän saa siunauksen Herralta ja vanhurskauden pelastuksensa Jumalalta. Amen. Oli neljä eri asiaa. Ensinnäkin viattomat kädet, sitten puhdas sydän, joka ei halaja turhuutta, puhu turhamaisuudesta, eikä vanno väärin, eli ei puhu vääriä sanoja. Jos lähdemme liikkeelle tästä viattomat kädet, niin kaikillahan meillä taitaa olla kaksi kättä. Ja me voimme käsillä palvella Jumalaa, voimme vaikkapa siunata meidän kättemme kautta, niin kuin Raamattu puhuu, opin alkeista ja mainitsee siinä, että oppi kasteista ja oppi kätten päälle panemisesta on uskon opin, tai miten se nyt on suomeksi, niin kuin Raamatun tämmöisiä alkeisopetuksia. Kysyppä naapurilta, että tiedätkö, mikä on kätten päälle panemisen oppi? Mikä oppi on kätten päälle paneminen? No niin, emme ehkä käsittele sitä, siihen täytyisi olla pari raamattutuntia, mutta kannattaa itse opiskella ja tutustua, mitä Raamattu tarkoittaa sillä, kun se puhuu opista kätten päälle panemisesta. Milloin voi tehdä niin ja milloin ei pidä tehdä niin. Viattomat kädet. Onko meillä puhtaat ja viattomat kädet? Minä tarkoitan hengellisesti. Vai onko meidän kätemme ehkä varastanut joskus jotain, mikä kuuluu vaikkapa Jumalalle ja laittanut sen omaan taskuun? Tai onko meidän kätemme tehneet jotain sellaista, että se on noussut jotain toista ihmistä vastaan, vaikka niin ei saisi tehdä? Nämä ovat sellaisia asioita, mitä Jumala edellyttää ja odottaa meiltä, että kun me kasvamme hengellisesti, niin että myöskin meidän tekomme ovat sitten vanhurskaita. Amen. Kuka saa astua Herran vuorelle? Tämä vuori on se Siionin vuori, missä Jumala ilmestyi Moosekselle. Amen. Halleluja. Jolla on viattomat kädet ja puhdas sydän. Sata yhdessä puhdas sydän. Puhdas sydän. Jeesuksen oma opetus oli, että autuaita ovat ne, joilla on puhdas sydän, sillä he saavat nähdä taivasten valtakunnan. Hän myös opetti ja sanoi, että yli kaiken varottava varjele sydämesi. Minkä tähden? Sillä sieltä elämä lähtee. Amen. Ja edelleen hän sanoi, että sydämen kyllyydestä suu puhuu. Jos sinun sydämessäsi on vihaa, kateutta, katkeruutta, juoruja, niin sen kyllä kaikki ympärillä kuulevat, kuinka negatiivisia asioita sinä puhut. Jeesus myös opetti, että sanamme ovat siementä. Eli kun me puhumme, niin me kylvämme omilla sanoilla näkymättömässä maailmassa joko hyvää siementä tai sitten lustetta. Ja ajan tullen joulumme tai saamme niittää sitä, mitä me puhumme. Jos me aina valitamme, että voi kun minulla on tuo ihan ikuinen migreeni ja minä sitä ja minä tätä ja tuota, niin ei tästä tule mitään ja en minä koskaan selviä ja kaikkia muita Jumala näyttää siunaavan, mutta missä on minun siunauksen? Ystäväni, ota viisaasta neuvostoa vaari. Niin kauan kuin sinä kylvät epäuskoa, pelkoa, ei minusta ole mihinkään, en minä ole mitään, niin sinä saat niittää sitä vaikka kuolemaan asti. Et voi olla sellainen, että tänään puhut siunausta ja huomenna kirousta. Siitä Jaakob sanoi, että sellainen ihminen on kuin meren aallon kaltainen. Aallothan tulee ja menee ja ei ne koskaan pääse sen rajan yli. Niin me emme voi olla sellaisia,
että emme vartioi, mitä meidän suustamme tulee. Voisit vaikka sanoa naapurille, että älä päästä sammakkoja suusta. Joo. Älä päästä sammakkoja suusta. Minun täytyy kyllä myöntää Jumalan edessä ja teidän edessä, että minulta on aika usein tullut sammakkoja suusta. Mutta aina olen ottanut ne kiinni ja hirttänyt. Amen. Niin voimme kasvaa silläkin alueella. Puhdas sydän. Kun sydän on puhdas, niin silloin on hyvä mieli. Myrskyn keskelläkin on hyvä mieli, kun sydän on puhdas. Vaikka ihmiset valehtelisivat sinusta, parjaisivat sinua, puhuisivat sinusta juoruja, niin sinä tiedät, että sinulla on puhdas sydän Jumalan edessä. Halleluja. Ja Raamattu sanoo, että on tärkeämpää se, mitä Jumala sanoo sinusta, kuin se, mitä ihmiset sanovat. Tai mitä perkele sanoo. Halleluja. Kysymys on sinun ja Jumalan välisestä suhteesta. Amen. Halleluja. Viattomat kädet, puhdas sydän. Niin kysypä vielä, että onko sinulla se puhdas sydän? Ja jos ei ole, niin anna tänä iltana Jeesuksen veren pestä sinun kaikki syntisi anteeksi, että saat lunta valkoisemman sydämen. Halleluja. Ja jos on tullut sieltä sydämen salatuimista puhuttua vääriä sanoja, niin tee niin kuin Job teki. Jobhan oli vanhan liiton kavereita ja Jumala sanoi, että hän on vanhuskas ja Jumala pelkääväinen ja hurskas. Ja Jumala antoi mitä erinomaisen lausunnon Jobista. Kuinka moni muistaa tämän? Joo. Mutta sitten Job joutui kärsimyksiin ja saatana varasti kaiken hänen omaisuutensa, rusikoi hänen terveytensä. Henki kyllä Job sai pitää ja siinä oli sitten pari kaveria lohduttamassa ja oli semmoista katkeraa keskustelua. Mutta sitten ihan Jobin kirjan viimeisessä luvussa kerrotaan, kun Jumala ilmestyi Jobille, niin mitä tapahtuu. Job sanoi, että minä peruutan minun väärät sanani. Minä peruutan kaikki minun sanani. Niin se on hyvä tietää, että jos niitä sammakoita on tullut susta, niin sinulla on oikeus tehdä parannus. Sinulla on oikeus mennä Jumalan eteen ja pyytää anteeksi ja peruuttaa. Isä, minä peruutan ne sanat, mitä olen puhunut vaimoani vastaan, tai miestä vastaan, tai seurakuntaa vastaan, tai hallitusta vastaan. Ei hallitusta saa haukkua miten vaan, vaikka olisit minkälainen politiikko. Niin meillä on oikeus peruuttaa väärät sanat, ja se on viisasta peruuttaa ne väärät sanat, koska jos emme peruta, niin siellä ne itävät ja tuottavat hedelmän sen mukaan. Näin se on, ystävät. Halleluja. No sitten sanotaan kolmas asia, joka ei halaja turhuutta. Sanotaan se yhdessä. Joka ei halaja turhuutta. Tämä on ihan just tämän päivän ihmisiä. Tämän päivän ihmiset, en minä nyt sinusta puhu, mutta puhun yleisesti. Tämän päivän ihmiset, jos ketkä, niin ne halajavat turhuutta. Turhamaisuutta. Niin kun, ja media ruokkii sitä turhuutta ja tällaista. Ja vihollinen varastaa meidän elämäämme, varastaa meidän aikaamme, varastaa meidän varojamme. Se on tullut varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Ja tämän turhamaisuuden kautta se varastaa meiltä monia juttuja, monia asioita, jotka meidän tulisi sen sijaan tuoda Herran huoneeseen. Tuoda Jumalalle. Amen. Niin sen turhamaisuuden sijaan voisimme paljon enemmän palvella Jumalaa. Amen. Me monesti ajattelemme niin, että no minä olen niin pieni ja mitätön ihminen, että ei se minun osuuteni ja minun palvelustyöni, niin se on kuin pisara suuressa meressä. Näin voi olla, mutta tiedätkö, että valtameret koostuvat pienistä pisaroista. Amen. Yhdessä me olemme enemmän kuin yksin. Ja yksi Jumalan kanssa on enemmän kuin kaikki muut. Amen. Se, joka on Jumalan puolella, se on aina voittajan puolella. Mahtavaa olla voittajan puolella.
meidän isi on voimakkaampi kuin teidän isi. Näin pikkupoikana taisteltiin ja kinasteltiin, että kenen isä on se voimakkain isi. Joo, okei. Okay. No niin, Jumala on meidän isämme hyvä, hyvä isä, hyvä Jumala ja kaikki valtias, kaikki voipa meidän kanssa. Sitten sanotaan, ei, neljänneksi, eikä vanno väärin. Tämähän sisältyy jo sinne 10 käskyyn, missä sanotaan, että älä lausu väärää todistusta lähimmäisestäsi. Sata se yhdessä. Älä lausu väärää todistusta lähimmäisestä. Sitten joku saattaa sanoa, joo, mutta kun se on niin herkullinen juttu ja minä olen sen luotettavalta taholta kuullut. Niin. Että vaikka olisi luotettavalta, niin sanotusti luotettavalta taholta kuultu, niin sinulla ei ole oikeutta juoruta. Sinulla ei ole oikeutta puhua pahaa. Ei silloinkaan, kun se on totta. Paavali opettaa ihan selkeästi ja sanoo, että kääntäkää kaikki parhain päin. Sanotaan yhdessä. Kääntäkää kaikki parhain päin. Kääntäkää kaikki parhain päin. Halleluja. Se on semmoinen siunauksen ja menestyksen lainalaisuus, jos me ymmärrämme sen, että niin, kyllä olisi kauhean halu kertoa tämä juttu, että tietääkö hän kukaan muu. Joo. Mutta älä kerro, opettele, niin kuin, että joku on sinun huultesi vartija. Puhu vain hyviä asioita. Puhu vain sitä, mistä Jumala saa kiitosta ja ylistystä. Ja jos joku toinen sitten itse omastaan elämästä kertoo jotain, niin se on hänen asiansa. Mutta älä sinä kerro toisen ihmisen asioita. Ja Raamattu sanoikin, että älä paljasta toisen ihmisen salaisuutta. Sano myöskin, että joka syrjäisen riitaan osallistuu, se on kuin tarttuisi kulkukoiraa korvasta. Kokeilepa joskus tarttua kulkukoiraa korvasta, niin näet mitä tapahtuu. Suomessa niitä ei paljon ole, mutta tuolla Aasiassa ja Afrikan maissa, niin siellä niitä riittää ja Intiassakin. Niin kyllä niin kuin päälle se tulee. Aamen. Halleluja. Eikä vanno väärin, älä vanno väärin, älä puhu väärin, älä anna väärää todistusta lähimmäisestäsi. Nämä on hyvä tietää nämä asiat sen tähden, että me elämme hyvin lähellä sitä aikaa, kun seurakunta temmataan jo. Ja todellakin, niin oletko valmis? Oletko valmis? Oletko oikeasti valmis, ettei käy, että petät itseäsi ja kuulutkin sitten niihin 5 tyhmään, joilla ei ollut sitä öljyä lampussa eikä astiassa, vaan loppui kesken. Jokainen meistä voimme minä ensimmäisenä tutkia itse omaa sydäntä ja jättää toiset tuomitsematta. Mutta me voimme rohkaista toinen toisiamme jaksa vielä. Me voimme rohkaista ja kantaa toinen toisiamme esirukouksissa, ja koska olemme yksi ruumis ja tarvitsemme toinen toisiamme. Minä tarvitsen sinua, voin sanoa sen ihan nöyrästi ja avoimesti, niin kuin tarvitsen Jumalaakin. Ja sinä tarvitset minua. Sinä et voi lähteä Malaviin, mutta sinä voit lähettää minut. Aamen. Ja minä taas sen voi lähettää sinua, mutta minä voin itse lähteä. Se on sellaista yhteistyötä. Matteuksen evankeliumin 16. luvussa ja kestä 25. luvun loppuun. Sillä joka tahtoo pelastaa elämänsä. Kuka haluaa pelastaa elämänsä? Iankaikkisesta pelastuksesta kysymys. No niin. Hän kadottaa sen. Eli se voi joskus tuntua, että tämä kaikki maksaa minulle liian paljon. Varsinkin silloin, jos me yritämme niin kuin lihan mielessä ja omassa voimassa palvella Jumalaa, niin se alkaa tuntumaan, että tämä maksaa liikaa. Mutta kun opimme siihen, että me annamme tilaa Jumalan pyhälle hengelle, annamme tilaa Herralle, että hän saa tehdä meidän kauttamme sen työn, niin silloin toteutuu se, mitä Jeesus sanoi, minun kuormani on keveä ja minun ikeni on sovellas. Se ei ole sellaista, että voi että taas pitää mennä toivon seurakuntaan tai
taas pitää saarnata tai taas pitää tuota viettää aikaa rukouskokouksessa tai taas pitää leipoa pullia sinne ja se ei ole sellaista niin kuin väärän ikeen kantamista, vaan Jeesus sanoi, että se on kevyt ja se on sovelias. Niin neuvon sinua, että älä yritä palvella Jumalaa omassa voimassa ja lihan voimassa. Ja Jumalan palveleminen, niin siihen on erilaisia lainalaisuuksia ja salaisuuksia, kuten esimerkiksi, niin kaikki me varmasti tiedämme, että on paljon ihmisiä, jotka eivät juuri koskaan saa minkäänlaisia rukousvastauksia. Ja se on hyvin yleinen kysymys kaikkialla maailmassa meille lähetyssaarnaajille ja pastoreille, että miksi minä en saa rukousvastauksia? Olen kuitenkin omasta mielestäni hyvä kristitty, hyvä uskovainen ja kuulun seurakuntaan ja laulan kuorossa ja teen sitä ja teen tätä. Mutta miksi minä en saa rukousvastauksia? No yksi perimmäinen syy on, että jos me yritämme saada rukousvastauksia omassa lihassa, lihan mielessä ja lihan voimassa, niin kuin sanotaan, että teillä ei ole sen tähden, että ette ano, tai jos anotte, niin anotte väärällä tavalla. Eli kuluttaaksenne sen niin kuin lihan mielessä, siinä turhamaisuudessa. Mutta kun me lähestymme Jumalaa, me palvomme häntä ja me ylistämme häntä ja kiitämme häntä. Ja kasvussa on näin, että meidän pitää oppia odottamaan Jumalaa. Sano naapurille, että opi odottamaan Jumalaa. Kun sinä opit odottamaan Jumalaa, olet ihan hiljaa, siihen voi mennä 5 minuuttia, mutta siihen voi mennä 25 minuuttia tai tunti. En minä tiedä. Se on miten milloinkin. Mutta sitten, kun tulee se pyhän hengen läsnäolo siihen, siinä sinä alat kertoa asioita Herralle. Ei ruikuttamalla, ei moittimalla jonkun toisen elämää, vaan avaamalla sydämesi ja kertomalla hänelle, mitä mieltä sinä olet, mistä sinusta tuntuu ja näin. Siinä hetkessä, kun sinä kohtaat Jumalan, maailman kaikkeuden kaikki siunaus on siinä läsnä. Ja silloin sinä saat niitä siunauksen siemeniä, mitä sinä voit kylvää, jotka tuottavat sinun elämääsi ja sinun elämäsi kautta sitten aina maailman ääriin saakka. Halleluja. Me emme voi palvella Jumalaa vain sillä tavalla, että Isä meillä, joka olet taivaassa pyhitetty, olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi ja niin päin ja sitten piste. Aamen. Hei hei. Vaan meidän täytyy oppia niin kuin avaamaan sydän. Aidosti ja oikeasti. Ja onhan niitä hyviä rukouskirjoja, mutta oma rukous on aina se paras rukous, mikä tulee sydämestä. Se, joka tahtoo pelastaa elämänsä, hän kadottaa sen. Tuohon halusin sanoa vielä, että vaikka joskus tuntuu, että kadottaa sen, kun joskus on sanonut, että Jumalan seuraaminen maksaa kaiken. Sata yhdessä se maksaa kaiken. Se maksaa kaiken, mutta kuuntele, se antaa aina paljon enemmän. Eli Jumalan seuraaminen ei tarkoita, että me teemme hengellisen konkurssin. Että me menetämme kaiken, vaikka annamme kaiken, niin me saamme aina paljon enemmän. Amen. Mutta joka kadottaa elämänsä minun tähteni, hän löytää sen. Huomaa, hänen tähtensä, ei itsemme tähden. Sillä mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omakseen koko maailman, mutta saisi sielullensa vahingon, tai mitä voi ihminen antaa sielunsa lunnaiksi? Sillä ihmisen poika on tuleva isänsä kirkkaudessa enkelien kanssa. Silloin hän maksaa kullekin hänen tekojensa mukaan. Tekojen mukaan. Amen. Totisesti minä sanon teille, tässä seisovien joukossa on muutamia, jotka eivät maista kuolemaa ennen kuin näkevät ihmisen pojan tulevan kuninkuudessa. Tämä ihminen jae 28 on mielenkiintoinen jae, kun siinä seisoo opetuslapsia. Ja Jeesus sanoi, että tässä on muutamia, jotka eivät maista kuolemaa, ennen kuin näkevät ihmisen pojan tulevan kuninkuudessa. No, me tiedämme, että seurakuntaa ei ole vielä temmattu, ei.
Joo, ei esi-isien aikana, eikä vielä meidän aikanamme, mutta se vielä odottaa. Ja tiedämme myöskin, että kaikki nämä opetuslapset ovat niin kuin kokeneet fyysisen kuoleman. Kukaan heistä ei päässyt kuolemattomana taivaaseen, niin kuin Elia ja Eenokki. No miten voimme selittää tämän? Seuraavassa luvussa tämä asia selviää, eli Matteus 17 ja ensimmäinen jae siitä vähän eteenpäin. 6 päivän kuluttua, siis siitä hetkestä, Jeesus otti mukaansa Pietarin sekä Jaakobin ja hänen veljensä Johanneksen, vei heidät korkealle vuorelle yksinäisyyteen, ja hänen muotonsa muuttui heidän edessä, ja hänen kasvonsa loistivat niin kuin aurinko, ja hänen vaatteensa tulivat valkoisiksi niin kuin valo. Ja katso, heille ilmestyivät Mooses ja Elias, jotka puhuivat hänen kanssaan. Amen. Eli 6 päivän kuluttua. Miksi juuri 6 päivän kuluttua? Miksi Raamattu on niin ylen tarkka näissä asioissa? No, oma ajatukseni on tämä, kun Raamattu sanoo, että Jumalalle yksi päivä on kuin 1000 vuotta, ja 1000 vuotta on kuin yksi päivä. Eli Ojalan laskopin mukaan 6 päivää on silloin kuin 6000 vuotta. Ja jos olet tutkinut Raamattua, niin tiedät, että Aadamista Kristukseen oli noin 4 päivää, 4000 vuotta. Ja sitten me tiedämme, että Kristuksesta niin kuin tähän meidän päiväämme on noin 2 päivää, eli 2000 vuotta. Yhteensä 6 päivää, 6000 vuotta. Pysytkö mukana? Joo. Okei. Okay. Ja mitä tapahtui sitten 6 päivän jälkeen? Ja sitten vielä, että ne nousi ylös korkealle vuorelle. Aivan niin kuin kun seurakunta temmataan, niin meidät temmataan yläilmoille. Ei me mennä maan alle, vaan me nousta yläilmoihin sinne Jumalan taivaisiin. Mutta miksi? Mitä sitten tapahtui? Hänen muotonsa muuttui heidän edessään. Ja hänen kasvonsa loistivat niin kuin aurinko. Ja hänen vaatteensa tulivat valkoisiksi niin kuin valo. Eli profeetallisesti, ilmestyksessä. Se, mitä Jeesus sanoi, että tässä on muutamia, jotka eivät maista kuolemaa ennen kuin näkevät ihmisen pojan tulevan kuninkuudessa. Profeetallisesti he näkivät tämän kaiken 6 päivän päästä. Voitte itse lukea sen kertomuksen loppuun, kuinka sitten siellä nämä Pietari ja Jaakob innostuivat kovasti tästä. Uskon, että mekin kuulomme hallelujaa suoraan kurkkuun, kun pasunat soi ja Jeesus tulee ja täältä lähdetään hippulat vinkuen. Halleluja! Tänne jää sitten kaikki. Halleluja! Ja me saamme aina olla Herran kanssa. Se on jotain mahtavaa. Aina. Halleluja! Halleluja! Kiitos Jeesus. On myöskin toinen, useampiakin, mutta minkä nyt haluan ottaa esille, vertauskuva siitä, missä ajassa elämme. Muistatte kertomuksen Laupiasta samarialaisesta. Kuinka siellä oli mies, joka oli ryöstetty ja riisuttu vaatteetkin viety ja lyöty haavoille ja makasi siellä jossain tien laidassa sitten. Ja sitten tulee pappi ja kulkee vaan ohi ja ajattelee, että ei tuosta kaverista ole mihinkään, että tuskin se edes kymmenyksiä tuo seurakuntaa. Ja sitten tulee toinen kaveri ja se kulkee kanssa ohi ja samalla tavalla. Mutta sitten tulee tämä niin sanottu laupias samarialainen, joka tunsi heti myötätuntoa ja sääliä rikkirevittyä raukkaa kohden. Tunnetko sinä myötätuntoa ja sääliä lähimmäistä kohtaan? Kysypä. Tunnetko? Tunnetko? Kysy se naapurilta. Tunnetko myötätuntoa ja sääliä? Minä uskon, että sinä olet hyvä Jeesuksen opetuslapsi ja tunnet sääliä. Ja se on oikein, että me tunnemme sääliä ja myötätuntoa niitä ihmisiä, joita matkan varrella kohtaamme. Ja jos mahdollista, auta sellaista ihmistä silloin, kun sellaisen tilanteen saat. Sekin tilanne on Jumalalta. Jumalalta, että juuri
sinä osui jonkun kohdalle, jota juuri sinä voit auttaa ja siunata. Jonka haavoja juuri sinä voit sitoa. Kuunnella hänen kärsimyksensä, maksaa ehkä tarvittaessa jotain hänen puolestaan. Niin kuin tämä laupias samarialainen laittoi näitä kääreitä ja voiteli hänen haavojaan ja vei majataloon. Tämä majatalo tarkoittaa seurakuntaa. Hän vei majataloon ja sanoi, että hoitakaa tätä haavoittunutta ihmistä. Ja antoi pari denaria, eli miehen päivän palkka oli siihen aikaan 2 denaria. Ja sitten hän sanoi, että ja jos mitä se yli kuluu, eli jos aika ei ole ihan päivälleen tai näin, niin minä palatessani maksan sen. Halleluja. 2 denaria on myöskin kuva 2000 vuodesta. Elämme hyvin, hyvin, hyvin lähellä seurakunnan tempaamista. Emme tiedä sitä, mikä hetki se on. Emme tiedä päivää, emmekä aikamäärää. Jeesus itse sanoi, kun opetuslapset kysyivät tätä, sanoi, että ajat ja määrähetket ei ole teidän, vaan ne on Jumalan. Amen. Jumala tietää meidänkin aikamme. Jo ennen kuin sinä synnyit tälle planeetalle, niin Jumala oli kirjoittanut kirjaansa sinun elämän. Halleluja. Alun ja lopun ja kaiken siltä väliltä. Hänen tahtonsa. Nyt vain meidän pitää löytää se, että teemme sen, mitä meistä on kirjoitettu. Ja se, mitä sinusta on kirjoitettu, on hyvää. Se on kaikkea sitä, miten paljon Jumala on antanut sinulle, aivan niin kuin Aadamille ja Eevalle, valtavan paljon hyvää siementä. Suuri osa sitä hyvää siementä, se on sinun sydämessäsi, jonka sinä voit sinun sanojen kautta kylvää. Halleluja, lähimmäisille. Hoitaa sen lähimmäisen haavoja. Yksinkertaisilla asioilla. Minä muistan sinua rukouksessa. Minä kuljen sinun rinnallasi. Amen. Voinko vielä jotain tehdä sinun hyväksesi? Minä tulen katsomaan sinua sinne sairaalaan. Tai minä tulen tervehtimään sinua sinne vanhaan kotiin. Ja vielä jos viet vaikka kimpun kukkia mukana, niin kyllä tulee vastaanottajalle hyvä mieli. Amen. Me voimme tehdä niin paljon hyvää ja Raamattu kehoittaa meitä tekemään hyvää. Halleluja. Kun haluat sisälle Jumalan siunauksiin, ryhdy tekemään kaikenlaista hyvää. Palvo Jumalaa kaikesta sydämestä, kaikesta mielestä. Jumala on jo pitkään puhunut minulle. Kohta 45 vuotta on tätä työtä saanut Jumala armosta tehdä ja silloin kun työhön läksin. Ja monta kertaa sen jälkeen, mutta varsinkin silloin alussa ja nyt ihan viime viikkoina, viime kuukausina, Jumala on puhunut siitä, kuinka tähänkin maahan tulee aivan ennennäkemätön hengenvuotus. Amen. Se, mitä olemme nähneet menneiden sukupolvien aikana, kiitämme siitä Jumalaa ja kiitämme millaisia Jumalan miehiä ja Jumalan naisia ja palvelijoita on ollut täällä keskuudessamme meidän aikana tai ennen meitä, mutta edessäpäin on valtava elonkorju, valtavat hengen sade. Halleluja. Tänä aamuna, kun rukoilin tämän tilaisuuden puolesta, niin näin semmoisen ilmestyksen, missä olin luolassa rukoilemassa Jumalan lupauksia ja rukoilin ja sitten aloin kuulla jotain. Arvatkaas, mitä minä kuulin. Minä kuulin sateen kohinan oikeasti, hengessä. Ja sitten hengessä tulin sieltä luolasta ulos, että sataako vettä, mutta ei satanut vielä, mutta kohisi jo. Sitten siellä kaukana oli semmoinen pieni pilve, ihan niin kuin Elia rukoili sadetta. Ja kun sitten sade tuli, niin mitä tapahtui? Profeetta sai alleen sellaiset jalat, että hän juoksi kuninkaan hevostenkin ohi. Halleluja! Joo, että valmistaudupa kuule juoksemaan. Jeesus sanoi, että menkää kiirusti teille aitovien. Tuokaa rammat, sokeat, kuuro. Kaikki, ketä vain tapaatte. Sisälle minun häähuoneeseeni. Amen.